Pojat. Lähettäänkö tänään salille? Vilppu, onkos hyvä aamupala? Jaksaako sillä salille lähteä sitten? No jaksaa, vaikka se on ole. No hyvä. Suklaakahvi. Noniin, chokokahvi. Missä se on? Chokokahvi. Otetaan sellainen. No niin, antaa mennä. Hyvä. Hyvä, hienosti lähtee liikkeelle. No kyllä. Hyvä. Sit Pavel vuoro. Yes. Hyvin menee Pavellakin. Hyvä. Yes. Ja sit Vilppu. Tee vaan perässä. Hyvä. Hienosti. Ui. Osaakos Pave? Tää on ihan hieno. Mites täällä pärjäillään? Hyvin. Hyvä.